Lottopallo tuli Yleisradiosta niin kuin sotasaalis tänne mainostelevisioon. Kuinka kauan lottoarvonta pysyy nyt MTV3:lla? Ensimmäinen sopimus on 3 vuoden mittainen, mutta ilman muuta on tavoite, että tämä on pitkä vuosia eteenpäin jatkuva yhteistyö. Mikä on tämän sopimuksen rahallinen merkitys MTV3:lle? Se on suuri. Itse summaa emme paljasta, niin kuin ei mitään muitakaan bisneksemme summia asiakaskohtaisia, mutta tämä on merkittävää vuositasolla, ja tietysti kun puhutaan 3 vuoden sopimuksesta, niin se tietysti vielä lisää sen kokonaissumman painoarvoa. Tarkoittaako tämä jättipotti sitä, että mainostelevisio peruu YT-neuvottelut ja mahdolliset irtisanomiset? Sitä se ei tarkoita, että tämä Loton meille tuleminen oli tiedossa jo ennen kuin YT-neuvottelukutsu lähetettiin 4 viikkoa sitten, että tähän asiaan se ei vaikuta. Kiitos. Joo. Sitten pitäisi olla erikseen vielä. Joo. Jatkuu vain. Uunituore lottojuontaja Jasmin Hamid, siirryt salatuista elämistä lottojuontajaksi. Miksi ihmeessä? Suomen suosituin televisiosarja. No, päätös ei tietenkään ole helppo. Että mä oon ollut 4 vuotta salkkareissa ja se on ollut tosi hauskaa aikaa. Mulla on tosi kivat työkaverit, joita varmasti tulen kaipaamaan. Mutta toisaalta nyt oli niin upea mahdollisuus ja niin upea työtarjous, mistä ei vaan voinut kieltäytyä. Et joskus on tehtävä valintoja ja nyt oli aika siirtyä eteenpäin ja hakea uusia haasteita. Ja tämä on ihan mieletön tämä uusi lottokonsepti, mitä tämä tulee olemaan. Eli me toki niin kun se lähetys muuttuu mielenkiintoiseksi ja mä uskon, että siinä on paljon katsojille annettavaa. Me korostetaan enemmän niin kun sitä edunsaajapuolta ja meillä on ajankohtaisia vieraita siinä mukana ja sitten on myös inserttiosuus, mutta myös mun näkökulmasta mä pääsen ihan alusta asti tekemään TV-ohjelmaa, valitsemaan haastateltavat, kuvaamaan inserttejä, leikkaamaan niitä ja toki sitten myös tekemään tätä näkyvää osaa eli juontamaan sitä lähetystä ja tämä kiehtoo mua tosi paljon ja toki siinä on paljon opittavaa, mutta mä myös arvostan sitä, että muhun on luotettu sen verran, että mä sen kyllä opin. Lottoatko itse? Kyllä. Totta kai. Mulla ei ole mitään vakkaririviä vetämässä, mutta aina satunnaisesti, kun käyn kiskalla tai kaupassa, ja usein mä ostan tämmöisiä valmiita kuponkeja, mitä siinä on. Ja eilen myös lottosin, mutta valitettavasti en saanut edes 2 oikein jokerissa, saatikka sitten lotossa sen enempää, että tällä kertaa näin. Mutta onneksi tänään on silti onnenpäivä.